ihan sieltä lapsuudesta asti jäänyt just se kirkkotila ja taiden yhdistelmä niin vahvasti mieleen. Minusta se kirkko on kaikista arvokkain mahdollinen tila niin tämmöiselle maalaustaiteelle ja siksi mulla on ollut aina haaveena niin kauan kuin on maalannut ja ehkä mahdollisesti voinut olla jo sitä ennenkin, että pystyisipä itse tekemään jonkun tommosen mahtavan maalauksen jonnekin pieneen kirkkoon vaikka. Toivottavasti tästä siellä Oulun tuomiokirkosta sitten tulee semmoinen, että tälle tulee niin merkitystä, että tällä on tarkoitusta semmoisille ihmisille, jotka tarvitsevat jotakin asioita tästä, käsittelee omaa ehkä elämän menetystä tai tulevia asioita tai voi olla kastetilaisuus tai häät tai ihan mitä vaan, niin tästä voi aina jotakin ammentaa mahdollisesti. Heijastella omaa elämänkokemusta ja omia taustoja ja omaa tulevaisuutta ja ehkä nähdä sitten, ehkä vaikka ajatella sitä tulevaa elämän loppua tai sitä, joka on mahdollisesti omalle jollekin läheiselle rakkaalle juuri tullut, niin miettiä sitä toisenlaista näkökulmaa ja löytää sieltä sitä valoa siinäkin asiassa. Se on myös tosiaan, kun oma lapsi syntyi just tässä tämän elämän loppupäätä käsittelevän teeman niin yhteydessä. Sitten pääsi käsiksi myös siihen elämän toiseen päähän, niin tämä on ihan mahtavaa niin tämmöinen. Nykyihmisillä on semmoinen hirveä tarve niin yrittää jatkaa, että saisi elää mahdollisimman pitkä, että eletään pitkälle yli 100 vuotta. Jollakin lääketieteen konstilla saataisiin vaan pidennettyä, mutta ei se koskaan lopullinen ratkaisu, että aina se pääty tulee kuitenkin jossain vaiheessa vastaan. Niin olen miettinyt, että se olisi niin kuin paljon tärkeämpi, jos miettiä keinoja, että miten se vastaan tuleva loppu, niin se koettaisikin jotenkin, ei ollenkaan niin negatiivisena asiana, vaan se olisi ihan normaalia ja joskus jopa ihan odotettavaa, positiivinenkin asia sitten siellä lopussa, että jossain vaiheessa mittari tulee kuitenkin täyteen. Eletty elämä tavallaan osittain myös niin voi tehdä ihmisestä tai jatkaa sitä ihmisen elämää, että jos sä jäät elämään vaikka ihmisten muistoihin pelkästään, niin sekin on jo yhdenlainen osa sitä elämää, ei pelkästään se fyysinen elämä, vaan kaikki ihmisten muistot ja mielikuvat sinusta. Ja siksi voisi ajatella, että se hyvin eletty elämä täällä ja sä oot pystynyt vaikuttamaan toisiin ihmisiin vaikka positiivisesti ja jättää semmoisen kauniin elävän muiston, niin tavallaan se on myös sitä osittain sitä elämää, mikä jää sitten lähdön jälkeen kuitenkin. Semmoinen elämän aikana tehty hyvä jatkuu tässä sitten vielä täällä lähdön hetkelläkin.